vittu mennä. Helppoa kauraa. Vielä vähän lisää. Okei. Katsokaa. No heroin, no hash hash, no amphetamine. Cocaine will blow your brain and ecstasy will mash your life. Cocaine will blow your brain and ecstasy will mash. Tää on semmonen leikkimielinen kokteili. Aina kun nyt nousee, tulee sampo mieleen. Nyt tää on mennyt tähän, että rakastellaan tappaa tässä. Sun pitää oikeesti valmistaa tähän, koska mä tiedän, että jos mä alan vetää yköisellä kaijaa, niin sitten Nyt vaikka kato, tereskupu. me ollaan aamupalat peittyy, niin kato Aamu peitään. palaan takia, mä oon ihan vettä. No helvetti. Paska. Holocaust oki. Pitäisikö silleen, että pappo huutaa sen 3 ykköseen ja sitten lähtee avata ja sitten vasta niinku Joo, avata sit vastaavat, joo. NYT nytillä lähtee ja Ei nytillä rytkäsee. NYT nyt. Aika hitaasti tuo oki. Ei aloita. Ei se tarvitse. Onko vielä? Alat liian napsa. Ei helvetti, nyt se veti. Niin näkää. 2 kilon siika, 2 kilon siika, ei jumalauta! Se ei oo tuon katto, vaan se on huoraa kato. Kato huoraa. Täällä on 2 täyttä! Ei jumalauta! 2 kilo, 3 tuli, ei jumalauta! Mehän tää silleen... Jos me ei mitään muuta ekstra, niin kato kelloa vasta huutaa ennen kuin me... No ei Tuosta vetää, kato niin... Meidän keksitään tonnusti niin... Kyllä. Vehpä se saatana ykkönen. Eihän mä nyt saa. Ei jumalauta! En mä pysty siihen. No pystyt. Jumalauta, jos minäkin pystyn, katot tätä mahaa. Jos tää saatana juota mulla vittu, puolta pulloa vittu minttuviinaa, niin kyllä mä sitten pystyn. No Ei se on yhtä nyt juota. aamupalaa, sehän menee Mutta se on, niin, mutta ei tää on jo, tää menee jo melkein aamupala. Se voi olla semmonen, mutta sä et oo ihan... Sä et oo Sigmangin tyyppi. Et ala Et sä oo Sigmangin Sä et ala tuohon. Et sä oo Sigmangin Et sä tyyppi. pysty tuohon. Jos sä alat tuohon. Sä et oo Sigmangin Mä tyyppi. leivun sun naamakoon. Joo, mutta sä et oo Sigmangin tyyppi. Et sä pysty. Joo, mutta et sä... Et sä pysty. Et sä et voi sanoa. Sigmangin. Et sä oo Sigmangin tyyppi. 2 kilon siika, 2 kilon siika. Ei jumalauta! Siikahan siellä. Kyllähän se menee. Teikö mitä? Et sä oo Sigmangin tyyppi. Teikö mitä? Kohta läpähtää. Teikö mitä? Hyvä näyttää. Sä oot vittu sairasapina. Sigmangin. Minkä takia sulla on toi tatuointi, jos sä niinku... Jumalauta. Tänne. Ei jumalauta! Tän takia se on. Ja se on tosta noin. Ei jumalauta! Perkele! Saatana helvetti 16! Ei jumalauta! Ei jumalauta! Sigmangin perkele! Helvet! Se leikataan se tatuointi irti perkele kenestä. On se. Tuo on kyllä... Eikö se ollut? Vittu, se on Sigmangin tyyppi. Se on. Se oli Sigmangin tyyppi, vittu jumalauta! 2 kiloa Siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kahtoo! Siikahan siellä. Mamma voi. Oki, ota tosta jauhosta pieni hitti. Ota laini siitä.
Kato kun... Kokkelivekkulit. Helppoa kauraa. Helvetti! Kokkelivekkulit on. Pablo sekä Ramsu, kokkelivekkulit on. Okin rykiminen tarkoittaa sitä vaan pelkästään, että samppaa turpaa. Mä voin sanoa, että se on juurikin. Voi samppaa kun se... Eikö mitään. Liian myös. Ei saata. Mä vielä vähän lisää. Ei saata. Eikö me nekku vaan valjuta? On. Kokkelivekku. Kokkelivekku. Kokkeli. Kattokaa kumpi saa isomman lainin vedettyä. Kokkelivekkulit on. Helvetti. Nyt vettä enää, niin tulee hyvä mössö. Kato vittu. Lähteekö sä lainia? Kumpi saa isommat lainit vedettyä? Ei vittu. Ai saatana. Oi vittu. Älä vittu saatana. Älä helvetti. Kokkelivekkulit on. Tahto on ollut kädenjälkeen mukaan. No se on semmonen homma, että... Sotamaalaukset vittu. Helvetti. Kokkelivekkulit on. Siihen lähetään nyt. Opa siinä. Ihan... Varopa. Helvetti siitä perunajaukia. Kartta vettä vielä vittu toistunut. Vetää nekkuu vittu. Elä. No! Älä sentään! Eikö nekku? Nekku pitää aina koittaa, eikö vittu? Eikö saa turhaa vetää. No! Helvetti soikko. Helvetti. Kyllä tästä lähdetään. Kyllä tää lauantai tästä lähtee. Kyllä tää on 5/5. That's racist, man. Whiteface. Voi. Tää on paremmin kuin pilvi. 5/5. 5/5. 5/5. Oikee 5/5. Rio. Vähän tosta ensin tuonne ja vedään tuonne noin. Kato nyt ollaan vasta niinku Hickman Showssa. Jos ei tämä riitä, niin helvetti sitten vittu paskaa täältä. Saako ne levyä? Tää vittu. Mulla on orginaalia. Ja sitten semmonen, mutta nyt otetaan haaste vastaan, niin totta kai me mennään tonne lumihankkeen. Aha! Totta kai. Älä ole mitään. Tässä vedetään vähän tuosta niin paskaa. Oisko kaura juhlaa hyvä? Ei kun tää just mun herkku tää kolmas vainkovi. Joo, ja se on semmonen homma, että tää on paskaa. Jos ei muuta, niin vittu jekko. Kyllä me lähdetään lumihankeen. Ei meistä ole miehiä mihinkään, jos mistä lumihankeen.